Hei, tämä on Nokkalanniemen Refugee Camp episode 3. Aivan tavallinen sunnuntaipäivä, ei mitään erilaista ole tapahtunut. On ihan tylsää. Mitä nyt UFO? Mitä? UFO? Oi. UFOt ovat kidnappaneet minut. Ja koronakin on ehkä saattanut saada meidät. Olemme tehneet jo 2 virhettä tänään. Vasta kaksi vuorokautta. Ja tänään sunnuntaina ehtisimme päästä koronan mahdollisesti tänne näin. Me tilasimme pizzaa. Ja toinen meistä ei pessyt käsiään pizzalähetin käynnin jälkeen. Emmekä kysyneet pizzalähetiltä, että toimitko sinä myös Petri Holminille pizzat. Toinen ongelma on tämä GoPron rannetuki. Minä tilasin sen netistä ja simsalabim, mistä se tuli? Kiinasta. Olenko desinfioinut sen ennen käyttöönottoa? En. Voi paa. Mutta joo, tästä päästäänkin tuohon noin viruksen leviämisnopeuteen. Sanotaan, että se on yli 2-kertainen, eli se niin kuin tuplantuu vaikka päivässä. Se tarkoittaa, että aluksi on 2 tartuntaa, sitten on 4, sitten 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1028, 2000, 4000, 8000, 16000, 32000, 64000, 128000, 250000, 500 000, miljoonaa. Eli noin nopeasti se leviää. Ja sitten on vielä puhuttu, että se olisi myös eksponentiaalinen. Eli se tarkoittaa sitä, että se hyppää vielä nopeammin tuossa noin 2, 4, 16, sitten 16 kertaa 16. Tämähän on niin kuin ihan jäätävä nopeusmäärä. Eli syy, minkä takia on pyydetty, että pysykää kotona ja välttäkää niitä niin kuin julkisia tapahtumia tai kokoontumisia, on se, että meidän terveydenhuoltojärjestelmä, se ei jaksa, niin kun, jos me keskitytään kaikkiin näihin ihmisiin, niin kaikki ei saa hoitoa. Tai sitten se, että jos sä ajat kolariin, niin ei siellä riitä henkilökuntaa tulee pelastamaan sua. Tai se, että sit kun ollaan siellä ihan kauheammassa niin kliimaksissa, niin mitä helvettiä, ei kaikille riitä edes noita hengityskoneita. Että annetaan sitten sille, kenellä on parhaimmat niin kun mahdollisuudet selvitä. Haluaisitko säätää joku sun sukulainen olla siinä? Ja vaan sen takia, että toiset ihmiset on niin kuin välinpitämättömiä asioista. Mä en tiedä, onko toiset tyhmiä, vai eikö ne vaan ymmärrä, vai eikö ne vaan välitä siitä, että niin kuin mistä epidemiasta on kiinni. Mun eno Israelista kertoisi, että siellä on kaikki niin kuin koulut, junat, muut, niin kuin bussi kulkee ehkä silloin tällöin. Ei varmasti ole siistiä. Ja niin kuin varmasti se niin kuin tekee yrittäjille hallaa. Mutta niin kuin nyt on nyt. Mitä sitten, kun jengi alkaa tippua? Niin kuin tällä hetkellä mä tunnen yhden ihmisen, kenellä on tartuntaa, tai tunnen, tiedän. Mut viikon päästä tilanne voi olla aivan toisenlainen. Ja niin kun, koska tulee ensimmäinen niin kun tuttu tai tutun tuttu, kenellä on kuollut joku jo, ei siihen varmaan vielä mene. Mut ettei taas niin yksinkertaisesti tuntuu, että kaikki on ihan pihalla, niin kuten mun sisko sanos, et muistutti, että jos me taas ollaan liian tiukkoja, jos kaikki menee nyt himaan, ja kukaan ei lähde mihinkään, niin sehän tarkoittaa sitä, että me saadaan ehkä Suomesta tapettu virus, mutta sitten tulee toinen tai kolmas aalto. Näin kävi Espanjan taudin kanssa silloin, että niin kun oltiin liian tiukkoja noiden juttujen suhteen. Eli tämä tarkoittaa, että pieni liikehdintä ja pieni sairastuminen ihan jees. Eli otetaan se epidemia vastaan pikkuhiljaa ja niin kun sairastua se pikkuhiljaa niin, että kaikki saa apua. Tätädää. Mutta koittakaa nyt herrajastas jotenkin pystyt tähän näin. Ja hei, tänään illalla on tulos ekstra. Kun mä aikaisemmin sanoin, että on lohikäärmeen aika, niin nyt tää onkin, täällä on lohikäärme, mutta simsalabim, siinä tulikin karhu mesikämmen karhu, hän tykkää hunajasta tykkää. Hän kuin Nalle Puh, eli muistakaa, ollaan karhuja, mennään talviunnille, mars!